No niin, siinä olisi taas kuudelle viikolle sai näitä nyt. Ei saanut 3 kuukaudelle. Mutta täytyy hakea lisää, kun nämä loppuu. Siinä on 6 viikkoa. 2 viikkoa pitäisi taas kestää yksi anturi tähän huippuverensokerimittauslaitteeseen. Joo, saiskohan asennettua tuohon käsivarteen. Mitenkä homma tapahtuu? Suosittelen kaikille hankkimaan tällaista. Kaikille sokeritautisille. 5/5 laite. Jos vaan mahdollisuus saada tällainen käyttöön, niin 5/5. Näin elämänlaatu paranee. Joo, mitenkäs tämä laite taas toimii? Tuolla on se anturi. Sitten se laitetaan. Painetaan tänne. Noin, nyt se on ladattu. Sitten se pitäisi tuikata tonne käsivarteen. Tämä. Joo, tonnehan se pitäisi johonkin laittaa. Mitenkäs tämä homma toimii? Se on siinä. Sitten vaan painetaan se tänne näin. Olisiko se tossa jossain hyvä? Tossa. Kova painallus. Noin. Se on siinä. Se on siinä taas. Noin. Sitten katsotaan tämä mittari. Aloita uusi sensori. Aloita sensori skannaamalla se. Noin. Nyt vartumme 60 minuuttia, niin mittauslaite on valmis käyttöön. Näin helppoa tämä on. 5/5.